Lovisa! Tämä kaupunki on kuin kehitysvamma. Lähdemme seuraavaksi etsimään Laivaskilan suunnasta. Siellä on joku paat. Mä näkesen tällä kaukos potkeltaus. Skumppa meinaa kuohari. Aletaanko lähestymään kotisattaa mainiosti? Siellä mikä vittu tuolla? Siellä on joku perisse tuolla minun ikkunassa. Minkä takia kenen perisse siinä on? Mitä minä en ymmärrä yhtään. Kadura tulta! Ai saatana!